No niin, morjesta taas. Uusi vuosi ja vanhat kuijet. Jatketaan noita kuorma- ja aisoja siitä, mihin viimeksi jäättiin. Ja kokkella saa ne tuohon kuormaajan kiinni. Joo, aloitin tuon aisaston teon taas pitkästä aikaa. Tässä on varmaan kuukauden päivät mennyt, ettei ole tähän projektiin tullut puututtu. Mutta nyt te hommat jatkuu. Tässä on nyt jo tää nuotosta hitsasin ympärinsä kiinni. Tai ylä- ja sivupuolen. Alapuolelle pitää vielä tehdä se lisäraata, mutta tämä nyt on tässä sen takia, että mennään, näen, että menee tarpeeksi niin kuin alas periaatteessa tämä aisasto. Eli tämä kulma. Tuosta ajoin jo rälläkällä nämä, tämän kohan tuo sisäholokit tuolta pois, että se menee tämä tänne sisälle. Nyt pitää vielä katsoa, että onko nämä vielä ongelmat, nämä alimmaiset, vai joko se istuu. Tänne sorvasin nyt tuosta teräksestä holkit, eli siinä on 50 ulko ja 44 sisään. Teräsholkit ja sitten siihen tein uraan tuolle rasvareitille ja sitten laitoin nuo liukulaakerit 40 tapille sinne. Katsotaan, mihin kulumaan tämä nyt tästä nousi. Siinä toppaa kiinni. Ei ota noihin vielä. Ottaa nämä alapuolet tuonne rauttaan. Eli tuo alareuna ottaa sitten, sillä on tuolla sisällä tuonne vahvikerauta niin kuin noin tuossa asti. Tuosta kohan koneelta tuosta mallista, mikä sen kulman pitäisi olla. Se on 31,5. Ollaan kyllä valitettavasti aika kaukana. No niin, nyt se menee. Menee tarpeeksi nippuun tämä paketti. Tuosta otin vielä näitä alapuolen halokkeja. Niin tuossa oli roikoksella, niin plasmalla otin vaan semmoset niinku yläpuolen palat pois. En jaksanut rälläkään. Ja se on isolla rälläkällä nuo otin, niin meni niin pitkään aikaa sinne. Nuo nyt tempasin plasmalla. Nyt se on aika lailla just se, mitä tuossa kuvassakin. Aika lailla kohdalla, 31,5 astetta oli tuo ero ja alapuolta mitattu 136, niin ne on nyt siinä niin kuin asteen päässä, niin sillä mennään. Tämä nyt leikkasin saman linjan, mitä tässä pumpissa on tämä linja, niin se ampuu sen tuonne vähän syvemmälle kavennettuna. Niin se toi nyt lisätilaa tähän pohjaan, niin päästiin tuonne tavoiteastelukuihin. Tää tuohon vaan nyt 60 millistä lattarauttaa. Käy vaan ostamassa ja hitsata tuo koko ala reuna sitten sillä kiinni. Tuommoiset sötöstykset tein plasmalla tuonne alas, että sain nyt vaan tilaa tuohon. No niin, tässä on sorvi nyt vähän laulatellut. Tein tuossa tämmöiset, ei ollut tämän kokoisia liukulaakereita kuin 30 leveyttä. Tein nyt keskelle tämmöisen metallisen lisäholkin tuohon, että se pysyy nuo reunassa. Se on niin väljäksi tehty ja sitten rasvaura, siinä on keskellä tuossa tuo rasvanippa, niin rasvaura ja reijät, että se pääsisi tuonne tappiin asti. Sitten teen tapit tuossa. Eli nämä on nyt nelivitoset. Nelivitoset ja oikaisin vaan piät ja sitten tuon sen rikaan toisen piähän. Periaatteessa tätäkään ei olisi tarvinnut, kun se tuli lopultilaa tuossa olemaan, mutta eipä levittua.
Nuo on nyt tehty, niin pitää seuraavaksi laittaa nuo laakerit tuonne ja nostaa sitten tämä työlevy siihen paikalleen, katso, toimiiko se sarana tässä, että onko tämä liian vierä vai liukkuuko se hyvin. Tuossa siisin koneen nyt tuohon aisojen eteen, että näkee miten se siihen istuu ekaan kerran ja pääsee mallamaan noita kiinnikkeitä. Tänä runkosovitteet seuraavaksi plasmalla leikillä tuosta pienemmäksi ja irrottaa nämä pikakiinnikkeet, niistä ne pitää kääntää ympäri sitten tuohon ja ruveta mallamaan niitä tuohon runkoon. Nyt on palasteltu nämä kiinnikkeet. Enimmät rosot otettu pois ja nyt ne pitää nämä tuonne laittaa paikalle tähän malliin. Se on nyt tuolla kiinni ja suurin piirtein on kahtanut jo tämän kulman pitää vielä tarkistaa ja niin kuin korkeus tuosta akselista tuohon runkoon ja että se on näin päin paikalla ja sitten kulma vielä kohdallaan. Nyt pitäisi nuo tukiraavat saada, tukirauta pitäisi lyhentää, että se istuisi tuon päälle. Niin pääsisi mallamaan sitten tähän, että tämän kulman, osuuko tämä kulma miten siihen. Ja saisi niin kuin ne siihen mitoitettuun paikalleen ja hepattuun tänne runkoon. Ja sen jälkeen tehdä tuo viimeinen hienosäätö sitten niin kuin tehdä se viimeinen hienosäätö sitten niin kuin näin päin ja korkeussuunnassa sitten niihin. Tässä se onkin nyt mittaaminen, että mistä lähtisi aloittamaan.
Se on vielä pienessä kulmassa tämä alareuna, niin se korkeus muuttuu sen vähän, että mihin kohtaan se niinku katsottu. Eli ennenhän nämä oli niinku näin päin. Siinä niinku traktoriversiossa, mutta nyt se tulee niinku näin. Sen verran painavia rautoja, että ne on vähän hankala pitää paikalla. Pitää vähän mittailla tuossa ja kohta näette, minkälaisen ratkaisun sitä kehitteli. Siinä on kahdenlaista versioa, eli tuo vasemman puolen maini on ne kuormaajan omat traktorikiinnikkeet muokattuna. Ja oikealla on ihan vain putkipalkista tehty yksinkertainen versio. Eli tuossa on tuo putkipalkista. Se on nyt samassa linjassa tuon kopin etulinjan kanssa. Ja sitten tämä tietysti on ajatuksena niin kuin tuolta lähteä niin kuin tuonne päin vino tuki vielä lisäksi, että ei jää vaan tuon varran, mutta tällä puolella on sitten tämä muokattu rauta. Tämä on vähän tämmöinen tötterön näköinen ehkä tässä nyt, kun siihen tulee tuo, tai jääpi tuo pikakiinnikesysteemi tuohon. Ei ole oikein niin kuin sulavat linjat, kun siinä on tuommoista mutkaa. Mutta voi olla, että siihenkin tottuu. Voihan tuohon laittaa vaikka jonkun valoon kiinni, että se tavallaan hävittää vähän tuota. Nuohan pitää joka tapauksessa nämä kaaret tästä ottaa pois. Pois tästä kopista. Nehän ottaa muuten tuohon kiinni, kun kääntyy. Tässähän voisi olla jonkunlainen valorauta. Niin se on nyt tuolla sisäpuolella pinnassa kiinni tuo vinorauta ja sitten tämä tukirauta niin kuin asettaa tuon päälle. Tuolta puuttuu vielä sitten rungon pätkä tuolta alhaalta tulla niin kuin tuohon. Samanlainen palakki kuin tuolla. Ja tähän varmasti jonkunlaista kolmio nyt vähintään pitää laittaa sitten vaikka tuon kohdalle tähän, että se tukkee. Mutta ja sitten kun tähän keskelle tullaan sille sylinterille, nostosylinterille se oma rauta vielä, niin sitten kun se on tuossa paikalla, niin miettii, että tulisiko tähän joku yhtenäinen sivujäykistyslevy tai joku palkki tai joku, kun näkee, miten se tuo koppi liikkuu, että ei ota koppiin kiinni missään vaiheessa. Siihen voi sitten noihin tehdä. Tässä on vähän pohdinta, että millä tyylillä tekee. Kyllähän tähänkin pitäisi jotakin tukia tuonne laittaa. Ei se tämäkään oikein istu silmä. Pitää vähän antaa asia haottunut, että kummalla tyylillä lähtisi etenemään. Vähän on jäykättävä nivelet. Kasasin tuossa, niin eka versio vei lekala. Olisi pitänyt jo siinä vaiheessa ehkä tajuta, että elä lyö, mutta sitä ei sanonut liikutettu yhteen mihinkä. Se varmaan pikkusen tämän puomin nämä alkuperäiset holokit on hitsatessa mennyt soikioksi, niin se ei ihan tuo liukulaakeri mennyt sen nätisti, että se piti vähän niin kuin hakata. Ja sitten se sen verran kiristyi se liukulaakeri, niin se ei tuo tappi mennyt mahtu siihen. Niin mennyt vähän otin tuolla hioma noita liukulaakereita akkukoneella, niin nyt se sinne meni. Et se oli semmoinen ilman tätä, niin molemmat tapit meni silleen tosi mukavasti. Mutta nyt kun laittoi tämän, tässähän on niinku oikaistu reikä, se on suora. Mutta nämähän saattoi olla edelleen vähän vinoa, kun siinä oli tuo ratkema. Niin se nyt pikkusen niinku, ei ole ihan niinku täydellinen linja, niin se on vähän niinku jäykkä. Kyllä tämä niinku tänne päin tää liikkuu helpommin, mutta sitten tuonne laittaa, niin se tiukkenee. Mutta varmasti tuossa käytön aikana väljistyy kuitenkin äkkiä, että se siinä toimii. Se on ihan hyvä minulle se. Päädyin käyttämään nyt näitä kuormaa omia rautoja tässä. Tässä ja laitoin ne tässä niin kuin vastakkain, nyt kun se toinen oli valmis. Nippun tuossa ja kopioin niin kuin peilikuvana nämä leikkaukset tähän toiseen. Tempasin plasmalla ne pois. Ja nyt ne on tässä jo runkkoon niin kuin täpätty. Täpätty runkkoon. Ne nyt on mitattu niin kuin
tänne nurkkaan, niin korko tuosta rungosta. Ja sitten niin tuonne eturunkkoon niin ristimittoja pariin kohta, että sain ne mahdollisimman lähelle. Lähelle ja ne nyt niin pitäisi olla siinä. No, on vielä tämä on irti. Irti tuo kuorma ja sitä nyt on tässä vähän jo jumpannut tuossa nytkytellyt tuossa nosturin päällä paikalla ja se alkaa olla siinä hyvin lähellä. Täytyy vielä katsoa tuo sivulinja, siirtyykö se pikkusen sisässä nyt tämä, se taas liikahtaa. Joo, täällä on sentin ulkona. Tää vähän nytkytellä vielä, että saisi nyt näin päin levyssuunnassa keskelle ja näin päin kohdalleen. Ja sitten pitäisi jostakin vielä saada tarkastettu, että se niinku vaikka puomesta mitattuna, että se on niinku, ei ole niinku näin päin heitty. Näistähän se niinku pitäisi tulla aika hyvin se, mutta pitää katsoa, kun ne on tolleen pitkänä, niin jollain yrittää linjata se tuohon eturunkkoon, että se olisi keskellä varmasti. Niin kokeillaan saa se nyt keskelle. Pitäisi niinku tuonne päin saada tätä. Koko pakettia. Se niin vaan tulee. Nyt olisi kyllä aika hyvä. Aika hyvä sanoisinko. Ja pittuus näyttäisi kansa olevan aika hyvä. Milläs me nyt se linjattaan tämä kuorma ja muut. Ristimitta tietysti. Otetaan tänne ristimitta nyt tuolta rungosta vaikka. Siinä on tietysti riski, että siinä on joku korkkosheitto, mutta 1860. Yksi, kahdeksan, neljä, viisi. 1,5 senttiä on. Pitäisi niinku tätä päätä tuonne päin. 1,5,5,7. 1,5,5,3. Tää ei nyt niinku absoluuttisen tarkat varmasti nuo mittauspisteet on, mutta semmonen niinku suuntaa antava niin aika hyvä. 2,2,6,6. 2,2,6. Ihan pikkusen saisi mennä tämä tuonne päin vielä tämä päin. Piden vierä suunta. Ja se pitäisi laittaa laskea alaspäin ja täpätä kiinni tuosta. Ja sitten noilla aisolla niin katso se linja jotenkin paremmin. Ei se joka tapauksessa kaukana oo. Ei oo kaukana. Se on mitata tietysti, että onko se keskellä eturunkko tuossa. Vaikka tuosta. Tässä on 12 milliä. Tämä on kyllä paljon enemmän. 32. Tottahan vielä tämä pian, onko tielläkin heitto. 1,5 senttiä on niinku tuonnempana tämä lähtökohtaisesti täällä, niin jos se tuolla oli niinku sentin. On se ainakin sentin. 1,5 senttiä tuolla matkalla tekee, se näyttää jo aika paljon. Tuonne päin ottaa. Niin ne näytti ristimetaatti kyllä, että pitäisi ottaa. Pitäisikö se sitten vähän vielä teemmästä? Laitettava toinen kiinni tuosta, muuten se pyörii maailman tappiasti. Joo, täpät tähän kiinni, niin katsotaan sitten.
Kiinni rungossa ekaan kerran. Sinä se nyt on hepattuna. Tässä tuo melkein tuo rauta ottaa pois, jos haluan vasten testata kiennyt, että se varmasti toimii tuo kiennyt. Ei ota koppiin kiinni. Siinäpä se on kuorma ja paikallaan. Heti näyttää enemmän koneelta kuin on tuo paikallaan. Se on ihan vähän niin kuin enemmän oikealla tämä etulaita tuohon runkkoon nähden. Mutta sitten kun katsoo taas niin kuin noista raoista, niin tämä on jo ihan täällä lajessa. Ja tämä on jo vähän niin kuin tännempänä. Et en tiedä sitten vieläkö se on, onko ne nyt nuo kiinnikkeet vielä pikkusen eri linjassa rungon kanssa. Vaikka niin kuin nämä nyt olisi katsottu, nämä on niin kuin katsottu aika hyvin keskelle. Tässä tiellä teillä on ne sormenmentävarako. No ehkä no, aika samanlainen se on tuokin. Mutta hyvin lähellä on. Ihan ei ole alimmillaan vielä ottanut aisattune. Aisat ottaa rungon päälle kiinni ja pitää nuo rungot viiste. Viiste niin kuin tuosta vähän tuolla. Mutta se hirmu paljon enemmän sitä. Tässä on tämä sylinterin korvakko. Tämmöisen niin kun laittaa, niin ei siinä tuossa ole pari senttiä ennen. Tämä ottaa tuo kiinni keskipalakki, ettei se hirveästi alemmas laskevu. Mut toisaalta aika alalla se on. Aika alalla se on siinä, että miettii, että tuosta tietysti minkälaiset ne on nuo työkoneet. Tai esimerkiksi tästä tämä rukkipiikit, kun mitataan tuosta 20 senttiä niin kuin tapin keskelle. Täällä on tällä hetkellä 17 senttiä. Se sitä varmasti pari senttiä jopa enemmän niin laskettu kuin se on. Että niin kuin tasaisella piikit menee kyllä maahan. Ja se mikä tässä on, kun on vielä nuo pienemmät takarenkkat, niin se vielä nostaa sitä, kunhan ne vaihtuu. Niin eiköhän tuo ihan hyvä. Pitää noihin ruveta nyt vähän miettimään noita tukisysteemeitä. Ensin ottaa tuo rata tuosta pois ja lähteä testiajolle vähän, että miten se kärsikö tällä kiennellä, että se ei ota kiinni. Paitsi niin tuo rauta ja nämä pitää tempasta ehdottomasti. No niin, kokeillaan kienttyykö. Rähmä. Toiseen suuntaan kiinty just toiseen ei. Se on tämä nurkka. Tämä nurkka ottaa tuohon kiinni. Toisella puolella jääpi ehkä semmonen puoli senttiä, mutta ei ole kaukana. Kaukana. Tässä nyt mittailin vähän ne tähän kopin linjan nähden, niin tämä on niinku sentin sisempänä mitä tuon puolen. Siitähän se tulee jo osa. Mutta sitten mittasin, niin koppi on niinku puoli senttiä niinku tännempänä. Eli jos koppi saisi siirrettyä tuonne puoli senttiä, koppi olisi keskellä. Tätä nyt, että lähteekö siirtämään sitä puolta senttiä, kun se on niin muuten eturunkko nähden hyvä. Mutta toinen, mikä huomasin, niin tämähän nyt on mitoitettu tuon eturungon mukaan. Nämä molemmat puolet tasan. Mutta sitten kun mittaa tänne koppiin takarunkkoon noita, niin ne on niinku, tää on sentin liian takana. Eli sekin vielä pahentaa tätä tilannetta.
Ei ole nuo alkuperäiset rungot varmasti ihan niin linjassa, että siellä on pientä tämmöistä heittoa. Niin tässä nyt vähän mietin, että jos ottaisi tuon vielä irti tuolta rungosta ja siirtäisi niin kuin 0,5 senttiä vaikka eteenpäin. Tämä on nyt säädetty niin kuin ihan tänne laittaa, niin se on pikkusen toispuoleinen. Eli nyt kun tuota, niin se tämän keskittäisi sitten myös tuohon keskelle. Jos sillä 0,5 sentti siirrellä eteenpäin ja koppi 0,5 sentti tuonne päin, niin saataisiin niin kuin lähelle tuo nyt kohalleen. Ja sitten luultavasti joutuu, kun se on niin lähellä tuo, niin että tuosta otan kulman pois molemmista. Mutta kuitenkin, että sais se nyt keskitetty vähän tarkemmin toissinsa nähdä kaikki, niin olisi parempi. No niin, nythän se kääntyy molempiin suuntiin. Rimaa hipoen toiseen suuntaan, mutta pystyy kumminkin ajamaan äärilaittaa. Liikutin pikkusen eteenpäin tuota toista puolta ja sitten kun tämä uudestaan kanssa, niin pitää tuo koppi siirtää 0,5 senttiä tuohon suuntaan samalla, niin sitten ne on niin kuin keskeisesti kaikki. Ja pitää tosiaan tuosta nurkista ottaa pois sitten palaa, että siinä on että siinä varmasti on ihan kunnon toleranssit, ettei sitä noin tiukille voi jättää. Mutta nyt se on niin kuin keskeisesti tässä rungossa eessä ja tuolla on molemmissa tuolla yläkiinnikkeessä niin on niin kuin rako molemmin puolin, että sinne sapi simmilevyt. Sen pystyy nyt niin kuin passamaan niillä sitten sen lopullisen keskipaikan, että siinä on niin kuin varaa siinä. Niin nyt on ihan tyytyväinen tuohon lopputulokseen. Päätetään tämä video nyt tähän, tässä on taas materiaalia. Ihan tarpeeksi. Ensi videolla jatkoi sitten sylinterin kiinnitys tuohon ja lisää tukia sun muuta. Katsotaan taas siinä. Moro.